seuraa kirjelmöivä osuus. Viikko sitten keskiviikkona tiede- ja kulttuuriministeri Annika Saarikko lähetti avoimen kirjeen taide-, kulttuuri- ja luovien alojen toimijoille. Kirjeessä Saarikko välittää sympatiaa ja kertoo, minkälaisia rahasummia alalle on viime vuonna muun muassa Taiken kautta ohjattu. Ja että, quote, opetus- ja kulttuuriministeriö pyrkii myös kuluvana vuonna turvaamaan luovan työntekijöiden mahdollisuutta harjoittaa ammattiaan suuntaamalla seuraavan koronatukipaketin henkilöille ja toiminimille. Unquote. Täällä siis viitataan siihen lisätalousarvion viimeiseen 15 miljoonaa, joka tietysti summana oli lähinnä loukkaus. Tässä on hauskaa tässä Saarikon kirjeessä se, että justiin edellisenä päivänä, kun tämä kirja tuli, niin mä tälle kameralle ja teille kerroin tavallaan tismalleen samaa asiaa, että mä haluan tälle meidän asialle jotain muutakin huomiota kuin se, että kerrataan, minkälaisia rahasummia on laitettu minkäkinlaisten vaillinaisesti toimivien tukijakojärjestelmien kautta menee. No, Annika nyt ei varmaan mun videoita kattellut. Miksi olisikaan? Toisessa yhteydessä tämän jälkeen Yle artikkelissa 7. päivä, eli tällä viikolla tai sunnuntaina, kun se oli, Saarikko myöntää, että freelancereille on jaettu tähän asti vain murusia ja ettei jaettu tuki ole kuitenkaan kaikissa tapauksissa valunut freelancereille. Hän myös kertoo, kuinka suurin osa Annikan työviikosta kuluu pandemian hoitoon liittyvissä asioissa. Niin Annika, tämä on nyt sinun työsi ja sinä olet kulttuuriministeri. Minä olen koko aikuisen ikäni tehnyt duunia ja maksanut veroja ja siten myös sinun liksasi. Sinun duunisi on nyt pitää meidän snorkkelimme vedenpinnan yläpuolella. Seuraavaksi kirjelmäni kappale, jota kuvaan laatusanoilla puoliavoin kirje kulttuuriministeri Annika Saarikolle. Kaikesta päätellen valtioneuvostossa on aitoa vastustusta tunnustaa ja tukea meidän alaamme asianmukaisesti. Minä haluaisin tietää, kuka tai ketkä. Rahasta tämä ei ole kiinni, vaikka rahastahan kaikki on kiinni. Haluan ymmärtää, mistä kumpuaa unelmieni hallituksen kulttuuriviha. Voisitko sinä, Annika, kertoa tämän minulle? Minä voin sitten samalla vaikka valottaa tarkemmin meidän tekemämme työn luonnetta, laatua ja tulonmuodostuksen mekanismeja.